Koita vielä. Missä se äijä? En tiedä, jossain se huitelee. Allahan te olette punkkarissa, punkkaripojat! Mikä on tilanne? Tilanne on erittäin paha. Ei tilanne ole koskaan paha. Etulinjassa on meidän jalkavakea. Herra Eversti, ne ovat vihollisen joukkoja. Vihollinen? No missä on etulinja? Herra Eversti, tässä. Tässä. No mutta tossahan on molemmin puolin panssarivaunuja. Herra Eversti, vihollisen panssareita. Koneita ja 1000 kilon palopommikoita pudotellaan tonne noin. Mitä koneita ne on? Herra Eversti, ne ovat vihollisen lentokoneita. Koneita se on. Pojat, onko teillä suklaata? Ei ole, herra Eversti. Ei ole, herra Eversti. Ei ole, herra Eversti. Herra Eversti, ei ole. Myös vaatainen. Me olemme mottipotissa. Minulla on kauhea makian nälkä. Tuolla on varmaan mustikoita. Herra Eversti! Herra Eversti.